Olen Juuso Kosonen ja olen suorittanut 2-vuotisen maisteriohjelman EBS Tallinnassa. Halusin opiskella englanniksi, englannin kielellä, opiskella jossain tässä lähellä Helsinkiä. Ja mullahan oli sitten suoritettuna kansainvälisen kaupan tradenomiohjelma ja mä olin ollut sen jälkeen muutaman vuoden töissä. Olen Paula Kuusipalo-Määttä ja suoritin EBS kansainvälisen kandidaatin tutkinnon Helsingissä. Työskentelen tällä hetkellä kansainvälisen kaupan parissa. Kielitaito vahvistui 2-vuotisessa maisteriohjelmassa erittäin paljon ja on erittäin tyytyväinen opiskeluiden tasoon. Olin positiivisesti yllättynyt. Eli kansainvälinen yliopisto, hyvä porukka, meitä oli noin 1500 opiskelijaa, kansainväliset luennoitsijat ja Tallinna oli mukava paikka asua. Nykyisin toimin VR Groupilla innovaatiopäällikkönä ja tein lopputyöni tiedon johtamisesta ja pystyin hyödyntämään suoraan tutkimustuloksia työssäni. EBS Helsingin moduulipohjainen opiskelu sopi minulle erittäin hyvin, koska pystyin opiskelemaan päätoimisesti työn ohessa. Mä asuin Tallinnassa. Mä kävin Suomessa noin 3 päivänä viikossa töissä. Merimatkahan kestää vaan sen noin 2 tuntia. Aluksi heräsi vähän huoli siitä, että kuinka mä pystyn yhdistämään opiskelun ja työn. Mutta kyllä opintojani on arvostettu työpaikalla ja onhan se auttanut myöskin minua priorisoimaan asioita. EBS Helsinkihän tarjoaa nyt ensimmäistä kertaa myös maisteriohjelmaa. Pääaineena johtajuus ja muutosjohtaminen. EBS-maisteriohjelma on hyvä valinta niille, jotka haluavat yhdistää opiskelun ja työnteon. Minua kiinnostaa jatkaa maisteriopintoihin ja erityisesti kandiohjelmani loppuvaiheessa kiinnostuin tiedon johtamisesta ja johtamisesta. Estonian Business School, kansainvälinen kauppakorkeakoulu Helsingissä ja Tallinnassa.